Taisi olla 17-vuotiaana, kun tuntui suihkussa, että on niin kuin hiuksia lähtee enemmän kuin normaalisti. Ja se rupesi vaivaamaan heti, kun totesi sen, että hiukset ei tule takaisin. Että se on todella hiusten lähtöä, eikä vaan hetkellistä tällaista. Ja masentava tunne, kun huomasi, että hiukset on lähdössä. Ja peiliin katsoi, niin siellä peilissä ei ollut se sama ihminen, joka siihen peiliin katsoi. Aika meni nopeammin kuin se ihmisen ikä, joka katsoi peiliin. Mikäli mies tai nainen kärsii hiusten lähdöstä ja se on muodostunut hänelle sellaiseksi ongelmaksi, että se vaikuttaa hänen jokapäiväiseen elämään ja häpeää sitä, niin silloin nykyään on olemassa erilaisia toimivia vaihtoehtoja. Toinen on tietysti peruukki ja toinen on sitten hiusten siirrot. Ja minun ymmärtääkseni tietysti hiusten siirto on pitkällä tähtäimellä paljon toimivampi vaihtoehto, koska silloin kun se onnistuu nykytekniikoilla, niin silloin ei tarvitse päivittäin pohdiskella sitä peruukin käyttöä. No, päätös leikkaukseen syntyi siinä vaiheessa, kun sai tietoa, että Suomessa on maailman huippukirurgi, joka tekee hiusten siirtoja. Ja sen jälkeen se vastaanotolle ilmoittautuminen oli hyvin lyhyessä ajassa ratkaistu. Ratkaisu oli täydellisesti oikein. Elämä on muuttunut huomattavasti siitä, mitä se oli silloin, jos nyt ajattelee, millainen henkinen paine oli. Ja ensimmäisen leikkauksen tulosten tultua esille mieli alkoi jo heti paranemaan ja siitä eteenpäin koko ajan ollut hieno fiilinki ja aina vaan menty parempaan päin. Omalla kohdallaan itseluottamus kasvoi kyllä huomattavasti. Itse asiassa se muuttui täysin. Hiusten lähtö, kun oli kiihtynyt, oli huomattavasti lähtenyt hiuksia, niin masennus oli niin voimakas, että ei uskonut enää itseensä. Mutta kun uudet hiukset alkoi kasvaa ja operaatioita lisättiin ja rupesi paranemaan ja alkoi olla niin sanotusti hiukset päässä, niin oli loistava tunne ja sen jälkeen ei ole mitään ongelmia ollut itsetunnon eikä masennuksen kanssa. Tässä meillä on potilas, joka tuli meille pari vuotta sitten hiusten siirtoa varten ja hän näytti silloin tämänlaiselta. Ja nyt pari vuotta myöhemmin hänellä kasvaa 3500 siirrettä, noin 13 000 hiusta ja tulos on tämän näköinen, täysin luonnollisen näköinen. Hiusraja on hyvä ja jos asiakas niin haluaa, niin voimme vielä lisätä tuuheutta. Ja tässä olemme nyt käyttäneet tätä niin sanottua follicular unit-tekniikkaa, joka on erittäin työläs. Ja se tarkoittaa sitä, että nämä nystyrät leikataan mikroskoopin alla ja asetetaan paikoilleen suurennuksella ja voidaan sillä tavalla saavuttaa täysin luonnollinen tulos. Pari vuotta, mitä tässä nyt on, niin tämä niin kuin maailma on muuttunut ihan niin kuin uskomattomaan niin kuin parempaan suuntaan. Et se, miltä mä aikaisemmin näytin, niin se oli semmoinen, että ihmiset oli vähän silleen suhtautu varovasti muuhun. Mutta se, että nykyään ihmiset on paljon niin kuin ystävällisempiä ja muutenkin silleen niin kivempiä mun kohtaan. Et se on se voima on näissä hiuksissa. Et jos vaihtoehdot on se, että sä oot kalju, sulla on tupea tai sulla on hiukset, niin mä valitsin sen, että mulla on hiukset. Hiusten lähtö eli kaljuuntuminen koskettaa hyvin merkittävää osaa suomalaista aikuisväestöä. Noin 50-vuotiaista miehistä 50% kärsii eriasteisesta kaljuuntumisesta. Naisilla osuus on hieman vähäisempi. Kirurginen hoitomuoto on selvästi paras hoito kaljuuntumista vastaan. Tässä meillä on potilas, joka on tullut kysymään hiusten siirroista. Ja nythän tiedetään, että suomalaisista hyvin huomattava määrä kaljuuntuu jossain määrin, noin 50% ennen 50 ikävuotta. Ja tässä näemme nyt sitten tällaisen tyypillisen miestyyppisen kaljuuntumisen. Ja tällaista voidaan tänä päivänä hyvin menestyksellisesti hoitaa useammalla eri leikkausmenetelmällä. Ja kun potilas tulee, niin katsomme, mikä näistä menetelmistä on hänen kohdallaan sopivin. Ja usein voi olla niin, että parasta on käyttää useampia menetelmiä kombinoituna yhdessä. Että menetelmiähän on esimerkiksi juuri käyttää näitä pieniä siirteitä. Otetaan täällä
täältä niskasta yhtenä suikaleena, joka välittömästi sitten tämä alue ommellaan kiinni, niin että se ei näy. Ja yläpuolella olevat hiukset peittävät välittömästi myöskin sen ommelangan siinä ja myöhemmin sitten sitä pientä arpea, joka sinne jää. Ja näitä pieniä siirteitä käsitellään sitten mikroskoopin alla niin, että niistä leikataan 1, 2 ja 3 hiuksen siirteitä. Ja nämä siirteet sitten siirretään tälle alueelle, mihin halutaan pysyvää hiusten kasvua, koska ne ominaisuudet siirtyvät tämän siirteen mukana tänne vastaanottoalueelle, eli kaljulle alueelle, ja annamme takuun siitä, että tämä toimenpide onnistuu. Ja toimenpide on sinänsä ihan kivuton, mutta jos puudutus tuntuu epämukavalta potilaasta, niin voimme nukuttaa siksi aikaa, eli muutamaksi minuutiksi, ja myöskin se vaihe on sitten täysin kivuton. Tämä menetelmä on tänä päivänä maailmassa tärkein hiustensiirtomenetelmä, eli meidän keksimämme. Ja toinen pääryhmä leikkauksia on niin sanotut scalp lift-leikkaukset, eli tällaiset leikkaukset, missä tätä kaljua-aluetta supistetaan. Niin kuin näemme, niin tässä päänahassa on jonkun verran liikkuvuutta, elastisuutta, ja tätä voimme käyttää hyväksemme sillä lailla, että voimme leikata useimmiten noin 3-4 senttimetriä välittömästi pois tätä kaljua-aluetta, ja voimme samalla asettaa sinne niin sanotun Nordström-suturan, joka on meidän patentoimamme uusin menetelmä, jolla saadaan tällä hetkellä nopeiten sitten tätä jäljelle jäänyttä kaljua-aluetta supistettua niin, että voimme sen leikata pois. Ja tähän menetelmään sitten, kun tämä kaljua-alue on leikattu pois, useimmiten yhdistämme näitä meidän keksimiämme pieniä siirteitä, joita laitamme tänne eteen tätä etualuetta korjaamaan täysin luonnollisen näköiseksi. Yksi menetelmä on myöskin käyttää tällaisia pitkiä suikaleita, kielekkeitä, jotka voivat olla 4 senttimetriä leveitä ja jopa 30 senttimetriä pitkiä ja ovat yhdestä päästään kiinni. Ja tämän pään kautta verenkierto tulee tähän kielekkeeseen niin, että se säilyy hengissä. Ja tämä alue, mistä tämä kieleke on otettu, ommellaan kiinni välittömästi ja käytämme juuri tätä samaa löysyyttä, mitä päänahassa on, jotta voimme tämän sulkia tämän ottokohdan. Nämä sitten siirretään sillä lailla, että niillä saadaan välittömästi korjattua koko etuhiusraja yhdellä leikkauskerralla noin 4 senttimetrin leveydeltä koko matkalta. Ja tätä menetelmää sitten usein kombinoidaan muihin menetelmiin, jotta saamme sitten koko aluetta korjattua, jos kysymyksessä on myöskin tämän taka-alueen kaljuuntuminen, joko toisella kielekkeellä tai kudosvenytyksellä tai näillä siirteillä. Tämä tulos on täysin luonnollinen näillä pienillä siirteillä ja jälkihoito on helppoa. Potilas pääsee useimmiten töihin jo muutaman päivän sisällä, koska saa pestä hiuksensa välittömästi leikkauksen jälkeen ja sitä seuraavina päivinä. Ja sillä tavalla sitten on siistiä, pystyy kampaamaan hiuksensa leikatun alueen yli, jos niin tarvitaan. Se oli itsestään selvä professori Nordströmin vastaanoton ilmoittautuminen. Suomessa kehitetty tekniikka ja ilman muuta suomalainen. En olisi uskaltanut edes lähteä ulkomaille hakemaan. Suomalainen tietotaito on kuitenkin niin huipussaan. Tässä videossa kerroimme teille hiusten siirroista. Nyt on enää jäljellä viimeinen kysymys. Miksi tulla nimenomaan meille hiusten siirtoon? Tähän kysymykseen on helppo vastata. Tänä päivänä maailmassa eniten käytössä oleva hiusten siirtomenetelmä on minun kehittämäni ja olemme edelleen hiusten siirroissa edelläkävijöitä koko maailmassa. Teemme vuosittain satoja leikkauksia, joten tämä on meille jokapäiväistä rutiinia. Panostamme täällä laatuun ja potilaan viihtyvyyteen. Käytössämme ovat uusimmat laitteet, uusimmat menetelmät sekä iso ammattitaitoinen henkilökunta, joka on täysin välttämätön, jotta näitä tämän tyyppisiä leikkauksia voidaan suorittaa ja päästä laadukkaaseen lopputulokseen. Odotamme yhteydenottoanne. Tervetuloa tutustumaan.
Miltä nyt tuntuu? No ihan ok.